Minkälaisiin kohteisiin ilmavesilämpöpumppu sopii parhaiten? Ilmavesilämpöpumppu voidaan laittaa kaikkiin kiinteistöihin, joissa on vesikiertoinen lämmitys, joko lattialämmitys tai sitten patterilämmitys. Ja ilmavesilämpöpumppu soveltuu niin saneerauskohteisiin kuin uudiskohteisiin. Scanopi on virallinen Mitsubishi Electric ilmavesilämpöpumppujen maahantuoja. Ja meillä on erittäin suuri valikoima eri tehosia ilmavesilämpöpumppuja. Aivan pienestä kesäasunnosta suuriin kiinteistöihin, taloyhtiöihin, halleihin saakka. Miksi kuluttajan kannattaisi sitten valita ilmavesilämpöpumppu? Ilmavesilämpöpumppu on energiaystävällinen valinta ja se myös on luontoa säästävä ratkaisu. Ilmavesilämpöpumppuinvestointi maksaa muutamassa vuodessa, noin 3-5 vuodessa investoinnin takaisin ja sen jälkeen se on puhdasta säästöä. Sehän kuulostaa hyvältä. Mitä uutta olette tuoneet näille messuille? Meillä on Mitsubishi Electric Ecodan ilmavesilämpöpumppujärjestelmä pieniin ja keskisuuriin omakotitaloihin. Ulkoyksikkö sijoitetaan ulos ja sitten meillä on erittäin kompaktin kokoinen varaajayksikkö, joka voidaan sijoittaa vaikka kodinhoitohuoneeseen. Se on hiljainen, kompakti ja pitää kaiken tarvittavan samoissa kuorissa. Laihialainen lämpöpumppu. Taitaakin olla se ainoa lämpöpumppu, jota ei Scanoffiselta löydy. Meiltä löydät oikeat lämpöpumput tarpeesi mukaan. Minimoi lämmityskulut, maksimoi mukavuus. Lämpöpumppu on Scanoffi, se on lämpöpumppu.